meppä perään kuvaa, me perään. Ota vielä uutta. Tää on voimasavua, kyllä. Nyt. Soita siihen mun numeroon. Tää on kato, kun itsellä on vakio samalla tuossa. Miten röökiä kyllä? Vete! Tulee näin iso mies pyytämään. Miten röökiä kellään vittu? Onko täällä heittää röökiä? Toi on voimasavua. Kaveri on tuolla. On kato justiin tää, kun mulla on tää sama. Annapa vielä kerran. Se on ihan vakio vielä. Niin. Okei, jos nähdään tällä, niin tänään ei oo loppuun hirveästi. Ei se mitään, mutta... Toi kuulostaa niinku... No niin, se on melkein... Se on laikko heittelee kaasua tosta noin. Niin, että se on melkein ääniä takia pitäis saada. Ei vittu, ei mut. Myöskin savujen takia. Sitä huolta. Oot sä vuoroja? Mä en oo sillä. Voit sä vittu soittaa siellä? Voin. Soita nyt saman tien. Soita nyt vittu heti. Nyt lähti perään.